Hyvää iltaa. Ainakin 19 ihmistä on kuollut 2 amerikkalaisen matkustajakoneen törmäyksessä Detroitin lentokentällä Yhdysvalloissa. DC-9 matkustajakone syttyi tuleen, kun nousuun valmistautuneen Boeing 727 koneen siivenkärki osui siihen. Koneessa oli onnettomuushetkellä lähes 200 matkustajaa. Onnettomuudessa loukkaantui ainakin 50 matkustajaa. Molemmat koneet kuuluvat Northwest Airlines-yhtiölle. Irak päästää 1000 Neuvostoliiton kansalaista poistumaan maasta 3 viikon kuluessa. Neuvostoliiton television iltauutiset kertoi asiasta pari tuntia sitten. Irakissa on yhä yli 3000 neuvostoliittolaista. Osa heistä on toiminut Irakin armeijan neuvonantajina. Viime päivinä Neuvostoliiton johto on tiukin sanoin vaatinut, että Irak päästäisi neuvostoliittolaiset pois maasta. Venäjän neuvostotasavallan parlamentti on hylännyt radikaalit suunnitelmat yksityisen maanomistuksen palauttamisesta. Tasavallan presidentti Boris Jeltsin kärsi parlamentissa takaiskun, kun hänen tekemänsä maanuudistusehdotukseen tehtiin käsittelyssä useita rajoituksia. Parlamentin istunnon jälkeen pidetyssä tiedotustilaisuudessa Jeltsin sanoi, että talonpojille tarjotaan vapaus valita useiden eri maanomistusmuotojen väliltä. Osa Argentiinassa kapinaan nousseista armeijan yksiköistä on antautunut hallituksen joukoille. Kapinalliset ovat antautuneet yhdessä varuskunnassa ja rannikkovartioston tukikohdassa. Osa kapinallisista pitää yhä hallussaan armeijan pääesikuntaa. Kapinalliset ovat ilmoittaneet, että he eivät pyri presidentti Menemin syrjäyttämiseen, vaan armeijan komentajan vaihtamiseen. Täällä kotimaassa